toimittajat ja pohjoismaiset toimittajat halusi tukea näitä valkovenäläisiä toimittajia. Ja siitä sitten syntyi semmoinen etäkokous, jota vedän vielä kerran viikossa aina tiistaisin. Ja nyt ne, jotka on nyt vankilassa, mun kaverit, niin ne tietää, että kello 10 joka tiistai niin meillä on tää kokous. Heidän tekemästään journalismista ja toivon, että he pystyvät pitämään katsensa tulevaisuudessa ja sillä lailla löytämään semmoisen sisäisen vahvuuden mennä eteenpäin. Tärkeää varmasti on se, että heitä ei unohdeta. Kyllä, se on se mun viimeinen lause, että et ole unohdettu. Avataan vihdoinkin. Laatikko on ollut elokuusta asti paikallaan. No siellä onhan siellä viestiä ja oikein hyvinkin. Jos sä katsot tätä pinoa tässä esimerkiksi, Joo. Niin se on kyllä aika mun mielestä hienoa, että miten ihmiset on niinku, että tässä on, nämä on pieniä nämä kortit, mutta tässä on aikamoinen pino jo meillä. Miltä tämä projekti vaikuttaa Suomessa asuvan valkovenäläisen näkökulmasta? Hyvin tärkeä ja tarvittava, koska huomasimme, että pikkuhiljaa valkovenäläisestä unohdetaan. Minkälainen tilanne tällä hetkellä vallitsee Valko-Venäjällä, mitä tulee ihmisoikeuksiin ja sitten toimittajien kykyyn tehdä töitä? Hyvin haastava. Vielä haastavampi kuin oli viime vuonna. Tilanne vain huonone valitettavasti. No mä olen oikeastaan yllättynyt ja liikuttunut, että siellä oli niin paljon niitä kortteja. Siis oikeasti se tuntui tosi mahtavalta, että ihmiset on oikeasti tullut mukaan ja ne on siis kirjoittanut näille tuntemattomille ihmisille. Siis se oli tosi hienoa nähdä.